No niin, liike numero 5 on jalkaprässi. Ja jos tuntuu, että ei saa sitä liikettä niin laajaksi, niin tänne voi laittaa myös tämmöisen, varsinkin lyhyemmät henkilöt, niin selän taakse myös tämmöisen perusten. No, tällä säädetään sitten penkun paikka mahdollisimman tänne syvälle, jos haluaa laajaa liikettä. Tää vähän riippuu nyt liikkuvuudesta. Sen jälkeen painojen säätö ja jalat tänne ja työnnetään ja sitten näin. Tässäkin on erilaisia variaatioita. Jalat voi olla täällä alempana, pikkasen saadaan etureisiin enemmän. Voi olla ylempänä, menee takareisiin, voi olla vähän leveämmällä, saadaan sitten vähän leveämmälle. Se on hyvä perussääntö, että leveämpi ote, leveämpi asento, niin on leveämpi myös se vaikutus lihaksista. Mutta tässä lähdetään tänne alas, polvet pysyy nilkkojen kohdalla, ojennetaan, ei saisi ihan mennä lukkoon jalat täällä ylhäällä.